huoneet. No, miksi mä saan vittu mun mainhandi? No, Excuse me. Vittu vahingossa paska. Excuse me. Ai! Ai! Oi! Mä vittu delaa. Tänne. Oi! Holy fuck. Vittu mikä timingi, just kun mä pelleilen tuossa silleen, excuse me. Ja sit sieltä tulee vittu, excuse me. Tuliko se vittu se excuse me taas? Joo, Hei! tuli. Oi! No niin. Mä varmaan kurkkisin tonne. Oh, no Se niin. tulee. Tänne näin. Patteri kuluu! Oh. Oho. Tänne näin. Patteri kuluu! Mitä siinä tapahtuu? No mihin vittuun se nyt meni? No mä vielä. Musta olisi siistiä, jos tässä pelissä on... Hei! Ei saatana taas. Musta olisi siistiä, jos Hei! tässä pelissä on... Ei! Hei! Hei! Mitä vittua tässä tapahtuu? Se lähtee niinku tonne oikein. Niin, luultavasti. Avas ovia, kato. Oi jumalauta, se oli... niin fine, mutta onko se huono se? Juu. Mulla on ovi auki, jos tuu tänne. Oi! Se olit sää vaan. Mitä vittua? Noni! Noni! Mitä Olit sää vittua? vaan. Noni! Noni! Hello? No ei ne sieltä oikein tahdo tulla. Vittu oikeesti. No, mutta ei ne tuu. Niin, siis nyt ne liikkuu pois. Ei liikkunutkaan. Ei liikkunut, ei. Yes. Ei liikkunut yhtään minnekään ilmaisesti. Huone nyt, missä ne on. Mut niinku sit se vaan varmaan lähtee niinku vittuun. Missä se on nyt se kuuma huone? Ei se täällä olla. Yks se Se tää? on osa. Noniin. Jes. Noniin, ota mut. Mitä vittu? Missä mä oon? Ei aio tosta. Mitä vittu? Mitä tää tapahtuu? Ei Jeesus vittu. Noin. Se voi blindan. Kuulkaas kulma sieltä siitä. Hei! Juu. Eiku Almond Water, mitä se on? Se on pähkinävettä. Almond on niinku... Mikä se on Almond. vittu? Mikä vittu se on? Se mitä laitetaan jouluna puuroon. Ei vittu! Ei vittu! Ei vittu! Ei vittu! Oh! Jumalauta!